Moro ja tervetuloa videosarjan pariin, missä mä pyöräilin Rovaniemeltä Egyptin pyramideille vastaavan kilometrin määrään. Nyt mä juoksin saman 5000 kilometrin reittiä takaisin Rovaniemeltä. Me ollaan 84 kilometriä Hampurista tällä hetkellä. Eli nyt on taas uusi 3 päivän rykäsy ja sen aikana mennään pikkusen yli Hampuriin. Ja sit siitä 4 päivää niin Tanskaan. Tervetuloa seuraa uutta päivää. Nyt vaihdettiin kamat päälle ja aloitetaan päivä. Innolla ootan tuleva. Keli on ihan mahtava. Maisemat tulee olemaan tänään täydelliset. Tästä on tosi iloinen homma. Pääkylmä. 9-3 päivän settiä, niin sit ollaan melkein Tukholmassa. Ai. Tesu, Sio. Täällä sitä painetaan. Ei pitkä matka Hampuriin ennen. Mä oon tullut ehkä 970 metriä. Kävelee ekat pari kilsaa. Sen jälkeen alan juokse. Hei, muuten muistutus Suomeen. Nyt kun sinne tulee kevätkelit, niin nauttikaa niistä hetkistä. Varsinkin metsässä, kun ei ole vielä sääskiä. Täällä on tullut sääsket ja on huomannut sen, että kun menee mettään, niin pikkusen pitää olla koko ajan sille. Mietit mitä pukee ja ei voi vaan olla. Niin se on tosi rare 2-3 viikon jakso, niin muistakaa nauttia siitä täysin siemaksi. Mikähän vilja toi on? Näyttäis, tai en mä tiedä millä vehnä näyttää, mutta vois kuvitella, että toi on vehnä. Tää reissu on mennyt silleen semmoisen draaman kaaren osalta. Ei nyt silleen miten suunnitteli, mutta semmonen tosi ylhäältä päin katsottu draaman kaari, jos miettii lähtö, sitten on tämä välimatkustus ja sitten on maaliin saapuminen. Niin lähdössä meillä oli iso haippi tässä hommassa. Sen jälkeen päästiin Egyptiin. Siellä oli toinen iso haippi. Sen jälkeen juoksu alkoi. Juoksu on tosi pitkä. Haippi laskee, mikä oli ihan täysin odotettua ja ymmärrettävää. Ja sitten vielä, että on ollut vaikeaa kuvata kontenttia. Ja nyt sitten kun päästään lähemmäs Suomea, niin hypoteesi on se, että haippi nousee entuudestaan. Ja se nousee vielä varmaan johonkin 2-3-kertaiseksi, mitä se oli silloin kun pyöräiltiin. Ja 2-3-kertaisesti se voisi ehkä laskea mittarilla, kuinka paljon ihmiset tulee Suomessa moikkaamaan. Se on varmaan semmoinen hyvin legit mittari. Mutta oli ensimmäistä kertaa elämässä tuommoinen tilanne, että oli aivan tuntemattomaa eessä ja omien rajojen ihan täysin sietokyvyllä. Ja sit huomaa, että somehomma ei enää niin kuin kasvas verrattuna vaikka siihen, mitä se kasvoi reissun aluksi. Niin se oli hyvin vaikea tilanne pitää mieli kasassa ja vaan niin kuin luottaa siihen ja muistaa, että joo, tämä kuuluu tähän suunnitelmaan. Nyt lukujen puolesta tämä ei tule olemaan niin hyvä jakso, mutta tee päivittäin. Ostokset on lastattu autoon ja eiköhän jatketa tankille ja siitä sitten pitstopille kokkailee. Ja niin on vähän lisää dieseliä. Eiköhän jatketa pitstopin pitäjille. Me ollaan nyt oltu ulkomailla noin 8-9 kuukautta. Toki mä kävin 2 viikkoa siinä välissä Suomessa hoidatuttamassa itteni. Mutta kuitenkin mä kysyn teiltä, ehdottakaa tuonne kommenttikenttään jotain, mitä meidän pitää tehdä ensimmäisenä, kun me saavutaan Suomeen. Joo, sitten ihan mitään vaan. Mulla on ehkä joku ruisleipä, jungle juice bar, joku tämmönen kiehtois. Mut jätetään tää teidän käsiin. Ja tykkäys, mikä saa eniten kommentteja, niin me toteutetaan se, ellei se ole joku semmonen, että käy takas pyramideilla hakemassa hiekkaa taskuun ja tuu takas. Se olisi kyllä herran jumala, jos semmonen pitäisi tehdä. Google Maps näytti mulle äsken vasemmalle reitin ja mä olin menossa sinne ja bussi otti mut kiinni ja sanoi, että tuonne ei saa mennä, se on armeijan alue. Että jos meet, niin ei mene kauan ja ne tulee pidättämään sinut. Ja sitten mennyt ja nyt kävelen tätä pellon reunaa. Tuonne päin 4 kilometrin alue on armeijan oma. Aika härski kävellä tässä, kun kuulee, että tuolla ammuttaa aseella. Jatketaan tauolta matkaa. Tuo aina kiva mennä breikille, kun tietää, että saa ottaa tuon lisäravinne tankkaaksi. Magnesium plus B, nyt mä otin sinkkiä myös lisäksi, niin se on tosi kova kombo. Siitä saa aina semmosen niin loppupäivään semmosen kunnon boosti. Ei pääse se paha olo yllättää lähellekään niin voimakkaasti. Oi.
Vähän tuntemuksia tuolla, mutta on toistaiseksi vaan tuntemuksia. Näin sitä ollaan päästy päivän määrän päähän. Tää on tämmönen patikoijien starttipiste, mihin jättää autojaan. Ennen kuin ne lähtee vaeltelemaan johonkin suuntaan tästä. Tästä lähtee kyllä kauniita polkuja. Eikä lähde niitä patikoimaan, mutta kulutaan niitä kyllä varmaan tässä Tessun kanssa ihan varmasti vielä. Kello lähentelee, onko se jo yli 6, lähempänä jo 7 vissiin illalla. Aurinko paistaa aivan kirkkaalta taivaalta. Vähän aurinkopaneelit tykkää. Tässä kun nyt hommattiin tuo droneja ja Starlinkia pyöritetty, niin heti näkyy tuo lisää kuormitus tuossa sähkön kulutuksessa. Mut onneksi on nyt aurinkoa, niin saadaanpahan sähköä sitten vielä loppuillaksi. Justiinsa lähdemme Tessun kanssa lenkille ja alan kattelemaan tonne taivaalle, että toivottavasti tuo rintama ei satu Topiaksen reitille. Voi olla vähän rajumpi stintti. Oi voi! Kaunilta näyttää kyllä nämä paikat. Pitäis muuten laittaa drone selkään. Niin. Joo, mä laitan drone. Suu ihan kuiva. Siitä hyvä muistutus juo vettä. Nyt on tullut 29 kilometriä, 430 metriä. Aurinko alkaa laskea. Kello on ehkä jotain 6 luokkaa. Juoksu on kulkenut tänään ihan ok, mutta huomaa, että on jättänyt pikkusen kehonhuoltoa vähemmälle. Niin se kostautuu saman tien. Pää kylmänä. Se on. Mä en tiedä miten tää homma sammuu. Siinä siis lukee, että painat 3 sekuntia. 1, 2, 3. Nyt se pitäis sammua. Nyt se ei sammu. Mut samalla kun se touhuaa siinä, niin katsotaan tämän päivän suoritus. 9 tuntia 28 minuuttia siitä, kun todennäköisesti siinä kun heräsi. On se vähän No onkaan se tuokin tapa sammua. Joo. Täällä on niin kuuma kuin niin kummeita uroksia. 35 kilometriä, 35,33. Maksimisyke oli 151. Sykealueet 2. ja 3. 1-5. Energiankulutus 4052 kaloria pelkästään tämän päivän etenemisestä. Hiilarit 24 pinnaa, proteiini 2 pinnaa, rasva 74%. Mistähän tuokin ottaa. Vauhti maksimi 451. Ja sillä tavalla. Katsotaan tuleeko täältä vielä muuta kiinnostavaa dataa. Niin täältä löytyy vielä sitten päivittäinen askellus. 42 120 askelta. Eli aika töpöttäen mennään. Jos 35,3 kilsaa, niin se tarkoittaa alle metri per askel. 70-80 senttiä. Jotain sanoo.